No niin ihmiset, tässä nyt ollaan asennustilanteessa, jossa meillä on paljon vaativampi tää hitsaus. Tietysti meillä on hitsauskone, kaapeli tulee ja hakku ja vähän tukivälineitä ja maadotus. Saattaa olla vasara, rälläkkä. Mutta ongelmat on sama, että pitää saada hitsattua tuossa asennustilanteessa. Sovitus on yleensä vaikea ja ei ole takeita, että se niin kovin hyvin onnistuu, mutta katsotaan nyt hetken aikaa, kuinka saadaan puikko palamaan ensin. Anna mennä vaan, ja jos sä näet, vähän heilutat, että näet tässä ympärillä. Tällaista se on, ettei se aina palaa. Pikkasen vielä hittaa. Noin. Siinä, ja taas pitäisi sitten kuonavasaralla poistaa tuo hitsi. Tässä on yksi ongelma, näin kun on pitkä kaapeli, niin ei se tahdo oikein jaksaa polttaa sitä, että tuo pätkiminen tulee tuosta. Mutta kyllä se nyt onnistuu kohtuudella tuollainen 20 metrin kaapelin päässä. Ja hitsari aina poistaa kuonaa sitten. Noin.